master of subtlety. Shut up! I swear I'm real as fuck, and I promise that I'm here regardless if I'm here enough, goddamn. Ja morjesta vaan kaikille, se on Maxvin täällä taas. Tervetuloa Maxvinin kanavalle. Ja tänään sitten pelataan Just Cause 3, kuten ehkä kauniista maisemista nähdään. Pelataan tosiaan Just Cause 3, eilen julkaistiin. En vielä eilen en päässyt tekemään videoa, kun mulla on jotain ihme ääniongelmia. Siis niinku, aina kun pelin käynnistää, niin ihan jäätävä semmonen rätinä alkaa. Mä en tiedä yhtään, mistä se johtuu. Koneen käynnistät uudelleen, näköjään huomasin sen, että kun vaan pelin käynnistät uudelleen, että se on aina ekalla kerralla, se on joka toisella kerralla, kun aina käynnistät niin se peli, niin tota, sinne äänet rupee rätisemään. Oho, ei, mitenkä tätä pelattiin? Mennään pelastamaan nuo. Joo, sillä oli varmaan ase sulla, ole. Okei, okay, joo. Sillä oli vaan ase, hitto, se oli niinku napattuna ja sillä oli ase niinku tuolla takaa, joo. Great! Päätään ulos. Get out! Jee! Yeah! Explosions! Aika helposti räjähti aalto. Tässä on vähän jotain ongelmia tässä on tässä pelissä niinku ollut, niinku esimerkiksi tuossakin äsken, niin nämä grafiikat bugittaa hiukan. Ja minä nyt yritän kahtoa myös, että toimiikohan tämä ihan hyvin. Toivottavasti tämä nyt toimii. Oh shit, minä heitän aina granaatin, kun... Oho. Anteeksi. Mitä tuo räisit? Okei, okay, katsotaan miten pitkä tästä videosta tulee. Katsotaan, tehdään jotain perseellä, jotain tapetaan kaikkia vihollisia. Tuolla lentää lentokone. Wii. Ja tota, katsotaan mitä me keksitään. Laitan nyt siihen. Noin. Sitten otetaan irti. Lennetään tälle sillalle. Au. en osaa vieläkään oikein tuota, niinku, että miten tuon saisi niinku, silleen, että tuo wingsuitin lopetettua ja sitten vedettyä itsensä takaisin. Mutta kaboom! Kyllä se näyttäisi vähän, että se saattaisi tuhoutua tuo silta. Jotkut sillat ainakin tuhoutuu, jos ei tämä silta tuhoutu. Jotkut sillat tuhoutuu ainakin! Laita siihen. Kyllä tämä nyt tuhoutuu saatana tämän siltä. Minä vaan tarvitsen enemmän räjähteitä tähän. No niin. Ja kabum! Eikö tää räjää? Eikö tää siltä mukaan räjää? God damn it! Okei, no tämmöset sillat ilmeisesti ei räjää. Vittu, minun pitää mennä sitten etsimään joku semmonen silta, mikä räjähtää. Oh, mitä tuolle tapahtuu? Whee! Jei! Saataisko sinut vielä alas? Tule! Tule! Noin! Jei! Tässä oikeesti niinku tällä grapplihookilla jo pelkästään hitto pystyy itsensä miellyttämään monta tuntia. Mitä tässä on? Au. Anteeks. Täällä ei tehdä, ei mitään torneja tehdä. Mitä CS-torneja nää täällä yrittää tehdä? Dudes. Nyt mene häpeämään sinne. Noin. Erottaako se sen itsestä? Mitä jos minä irrotan sen sinun puolesta? No mistä? Okei, täällä nyt spawnaa näitä tyyppejä näköjään. Oho, ja se kuoli näköjään. Sorry. Tässä oli jotain hienoa. Mikä tää on? Aa, se on vaan granaati heiti. En minä granaati heiti halua. Koska minulla on jo sinko, niin sinko on parempi. Sinko on much better. Saisinko minä vedettyä tuonne? Oi! Yritin vielä pelastaa sitä, mutta epäonnistuhan se kuitenkin. No voi nyt saat. Riko, ei osuta jokaiseen kohtaan, mihin vaan mahdollista asua. No voi nyt. Yritäpä nyt, Riko. Tässä on meille silta, joka voi räjäyttää. Eli tähän laitetaan nytten kiinni muutama tuosta noin. Mennään tänne. Eikö toiselle justiinsa. God damn it! Tää on niin hämäävää, kun tää niin tota... Tässä on niinku... Vasemmalla tehdään niinku kaikki jutut, eikä oikealla. Sitten lennetään jaa tuonne. 3-2 yhteen räjäytystyömaa. Boom! Ja sit se vaan sortuu. Sit se vaan kauniisti sortuu koko
helvetin siltä. Tää on niinku semmonen niinku oikeesti, että mitä peleissä pitäisi olla enemmän. Se mitä mä olisin vielä niinku toivonut ja toivon tulevaisuudessa, jos vaikka just kausi viitonen tulee joskus. Että oikeesti kaikki on tehty tuollaisesta. Että niinku oikeesti kaikki talot, kaikki tuommoiset, niin olisi mahdollista niinku räjäyttää. Että tosiaan niinku ei tässäkään kaikkea pysty, että esimerkiksi taloa ei pysty räjäyttämään. Au. Käypä asuu nyt saatana johonkin valotolppaan. Wii! Au! Au, että nyt ajaa päältä! Goddammit! Äkki, kerkeekö vielä? Yes, yletti. Wii! Nice. Terve. Sinä lähdet helvettiin ja minä istun. No minnekä tää päin tämä oli ajaamassa? Tää oli ihan väärään suuntaan ajaamassa. Get in, you bastard! It must look like an accident. Selvä. No minäpä tiedän, meillä on tuolla just sopivasti silta räjäytetty. Niin se näyttää ihan accidentilta. Ja sitten vaan tästä näin. Ja... Whee! Fly like an eagle. Au. I'm here. Okei, mutta ekana meidän varmaan kannattaa tässä tehdä niin häkkeröjä nuo ilmatorjuntatykit. Joo, mä mennään heti kuolla, kun tänne pääsin. Hei. Nyt vähän rauhallisemmin. Nuo sniperit taitaa hitto ampua minua sen verran kovasti, että niistä meni tosi paljon HP:tä. No niin, tulepa tänne. Kaapujasaka! And your out! Ei tuo liian kaukana. Ei minä pysty osumaan siihen täältä asti. Enkä minä pysty... No niin, pystyhän minä. And kaapujasaka! No niin, kuolitkohan sinne. Are you dead? Yes, you're dead. Sitten vaan räiskitään teitä nimman perkeleesti. Tää käytännössä niinku loppuunsa tässä pelissä ei niinku mitään vaikeeta oo. Niinku periaatteessa sä vaan voit niinku tälleen vaan balls to the balls mennä kaikkien päälle ja hakata ne. Koska tuot niinku... Sä pääset aikaan sitten kun sulla, sä ruppeet menemään hilloille, niin sulla on kyllä aikaa aika paljon niinku pääs sitten vielä ennäkin piiloon. Karkuun porukkaa. No niin, mut nyt mennään... Mistä minua vielä yrittää joku sniperi ampua? Tuolla on sniperi. No niin, kuolihan se. Tuon ylös tosiaan. Ja häkkeröidään tämä nytte. Kun me häkätään tämä, niin me saadaan tää ilmatorjunta Sami meidän käyttöön. Ja sitten jos tänne nyt yrittää jotain kusipää helikoptereita tulla, niin ne ammutaan alas. Niille eikä ole hyvin. Okei. Vesitorni. Laitetaan vähän räjähteitä. Riittäisiköhän yksi? Kyllä tuo Riko ainakin sanoi, että this should do it, joten luotetaan Rikoon ja sanoo, että yksi riittää. Ehkä tähänkin riittää yksi. Mitä muuta myös saadaan räjäytettyä? Vesitorni. Tuolla on jotain. Ja 3-2 yhteen. Boom! Nice! Tää niinku on mun mielestä tässä on oikeesti tosi hieno. Tuo vois vielä räjäyttää. Niinku nuo räjähykset, siis niinku just kausissa oikeesti niinku nuo räjähykset osataan tehdä. Siis ne on tosi hienoja tässä. Shut up. Oho! Mikäs vittu siinä räjähti? Get up! Se räjähti sinne. Let's take this. Kyrvätään tällä vähän tuhoa. Open sesame. Täällä on vaan, mun mielestä täällä on vaan jotenkin vähän vaikee näillä helikoptereilla ja näillä lentää. Tai niinku lentää ja ampua ehkä. Tätä et oikein saa niinku mitenkään menemään silleen järkevästi. Toki kyllähän se kun opettelee vaan pelaamaan, niin siitähän se lähtee, mutta... Niin siellä palaa. Tuo voitais tuhota. Vaikka sitä tarvii tuhota, niin voi sen silti tuhota. No niin, missäs täällä olisi?
Tätä nää aina, nuokin pystyy, okei pystyy ne tuhoamaan. Siellä on hemmetti soikoon boatteja, jotka yrittää minua aika kovasti ampua, mutta eihän niillä ole mitään mahdollisuutta minua vastaan. Just die! Die you sons of bitches! No. Oh fuck! Sami ampuu! Ulostautukaa! I'm okay. Kyllä, se on parempi helikopteri. Ja varastetaan se! Ui saatana, älä minua ammu. Kimi. Sitten varotaan sitä Samia, kun se ampuu minut heti tosta. Us fuck, siellä ampuu toinen ilma. Fuck. Ei oo hyvä. No pitäis päästä tuhoamaan noita. Lennetään se yläpuolella silleen, että se ei pysty ampumaan meitä. Fire! Nope! Bail out! I'm okay. Don't you dare shoot me! Boom! Mene uimaan. Viilenä pääsi. No niin, häkkeröidäänpä sinut. Aika hyvin tää oikeesti osaa häkkeröidä, niin kun tuolle vaan. I'm just chilling here and hacking your fucking some system turret, mikäli onko. Bye bye, car. Have a nice day. Boom! Ja sitten äkkiä tästä vaan boom. Päästään katsomaan eeppinen räjähys. Cool guys, don't look back! Mitä? Mikä tää on? Gate activate. Shut up! I'm working on here! Siinä on vaan hieno silta. Oho! Ei pitänyt kyllä noin tähän. Oh shit! What the fuck? It's alive! Yeah! Whee! Painealta tuli pikkasen jäljessä, mutta tulipa kuitenkin. Ai saatana, minun koskee. Mitä vittua siinä tapahtui? Pikkasen kun lähtee pallo pyörimään. Hei hitta, minun olisi pitänyt tässä niinku rallia. Minä ajattelin, että olisi voinut rallia ajaa tällä tästä lentää siihen, mutta ei kai sitten. Tässä kyllä käy huonosti. Oh! Kyllä se pallo lähti irti. Oh shit, ja pallo is going mad! Oh fuck! Boom! Ja sitten paskat lentää vaan päälle. No pallot kyllä ottaa vähän oiretta. Box. Tätä jos minä saisin tuhottua kaksi asiaa kerralla. Jos minä siirtäisin nuo tuonne. Nouse. Älä räjähä vielä. Ei vielä. Au. God damn it! Minä en saanut vieläkään tuhottua sitä tornia. Boom! And his name is John! No ei osunut. Kyllä Johnsona ei kyllä tämmösiä liikkeitä tee, mutta miksei. Aha. Vahinko laukauksia räjähetty nyreihin, niin syntyy räjähtävä lopputulos. Duh! No okei, okay. Mä en keksi teille mitään muuta kuin hasta la vista, baby! Alahag... Mitä? Ja... Yeah. Noin. Nyt on nuo tornit tuhottu. Oh fuck, minulla oli siinko käsä. Minä luulin, että minulla olisi ollut minun ihana assault riflini, mutta ei, kun minä ammun vähän singolla itseäni tuosta 5 metrin päässä. Ja olen kunnossa. Fly like eagle, fly. Ooh shit. God damn it. Ostaa tätä vauhtia ja lennetään. Lennä, poika. Älä
pistä vastaan. Samalla kun juoksen poispäin, niin räjäytän, koska vapautus. Here I come! Oh yeah! Kato, tehdään testi, tehdään vielä testi semmonen, että katsotaan mitä tapahtuu, jos niin tota on tuolla sillan yläpuolella, kun niin tota tämä paska räjähtää. Oh. Tapahtuu. I'm okay. Silta ei oo kunnon. Tuo ois voinut koskea, jos tuo tullut päälle. Sir! Sir, are you alright? Are you alright? Antakaa minä auton teidät takaisin tuonne ylös. Pääsitte takaisin sinne tekemään mitä olitte tekemässäkin. Huh. Siihen yhtäkkiä spawna sit on vihollisia lisää. No niin, sitten menoks. Oh no, mayday! Mayday! They're going down! They're go- no okei, okay, ei mulla mitään hätä. Okei. Okay. Ei sitten vissiin mennäkään sillä. Okei, okay, mua vituttaa nytten nuo kusinäärät, jotka tuolla suoraan edessä olevassa paikassa minua häirihtivät törkeästi. Niin mä veikkaan, että mä menen vaan sinne ja pipiu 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 pam pam, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Ensimmäinen bombing run, go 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 go, pipiu pipiu. Eikä se hajonnut mukaan vielä, fuck. Hui. Kolmeen. Ehkä vieläkään tuhoutunut. God damn it! Ne vaan samit yrittää minua ampua, mutta no, you're not going to do that today! Fire! Fire at all you got! Oh fuck. Onneksi nuo ei oo mitään kovin lokkautuvia ohjuksia. Tuhoudu nyt, saatana! Yay! Oh shit, ja meihinkin osu! Meihinkin osu! Mayday! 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 Oh. Fuck! Now get out of there! Tuhotkaa se laiva välittömästi! Pipiu! Ah, se laiva upposi jo. Sinne man! Oh, nice. Nätisti osuutaan siihen. Uh-oh. Meidän helikopterimme on tulessa. Toistan, helikopterimme on tulessa. Helikopterini tippuu, helikopterini tippuu, helikopterini tippuu. Wii! Aha. Nyt sitten kämpätään täällä. Au. Don't shoot me! Au. Ei, enkä mä kuollu. En kuollu vielä. I'm not dead yet. Get out. Jonka jälkeen minä ulostaudun. Ja lavan kyytiin. Ui. Ui. Heti kun mä en pääse täällä nopeammin liikkumaan, niin lentääkö täällä jotain lentokoneita oikeesti? Vai mikähän helvetti täällä kolisee noin paljon? Taitaa bugittaa hitta se mun lentokoneen vielä tuolla. Elää nyt kyllä helvetin vaikee päästä tähän laivaan. Pääsisinkö? Minä nyt kiertään sitten ihan täältä. Ette ammu. No niin, nytten menee. Vähän nopeamminkin saisi juosta. Get in the vehicle! Et nyt oo... Nyt perkele! Ylös siitä! Nytkö minä kuolin? Nyt minä kuolin. Minä jäin johonkin jummiin tuohon. Minä en päässyt sen laivan kyytiin kattamaan! Mutta ei semmonen justkaan se kolmonen. Laittakaa ihmeessä kommenttia, haluatteko nähdä lisää tätä? Ja vai mitä haluatte nähdä? Ja maksimi hittää kuittaa tältä erää, me nähdään seuraavassa jaksossa, miteikin teenkään, se on siihen asti. Bye bye!
Okei, otetaan kaksi asetta.